Kaksi rekisteröimätön naista ohjaajana Susanna Nyberg Pro Activity Vikings ry. Valmistautuu numero 33, Mitä mä saan? Ei se sit onnistu. Voisitko sä kuvata myös? Niin. Ne puhutteli toka viikolla. Onko se ton näköistä kameraa? Eli sit tulee virta päälle, kun se aukeaa. No se tulee auto. Tuolla on sulkia. Sitten tosta päälle. Joo, ja tossa on zoomi, jos haluat zoomata, mutta ei ole välttämättä. Mitä siinä nyt on menossa? Mikähän siellä nyt oli? Oli joku 35. 32. Kiitos sulle. Kerran kotiin. Eli näköinen koira, niin se varmaan on. Joo. Ei ole miljoonasta tuoneet. numero 33.